Teillähän oli niitä Kingside-sänkyjä. Oli joo, kaupungin paras valikoima. Okei, no voisinko mä testata? Kaikki mokomin käy siihen vaan makaamaan. No voi hitto, tää patja on ihan läpimärkä. Mitä hemmetin pelleily tää on? Vesisängyt on tulossa takaisin muotiin. No kato nyt, mulla on vaatteetkin ihan märkänä. Hemmetin juippi, mikä hitto on sänkykauppa tää mukaan on? Sellainen, jossa sattuu viime yönä vesivahinko. Vain 34% yrityksistä kokee, että heillä on turvallisuusasiat täysin kunnossa. Soneran yritysvartija suojaa toimitilasi yllättäviltä vahingoilta yllättävän edullisesti. Lue lisää osoitteesta sonera.fi/yritysvartija tai lähetä tekstiviesti yritysvartija numeroon 18252, niin soitamme sinulle.